Okei, mä tiedän, se kuulostaa pahalta. Tauko, mitä ihmettä. Mä otan tauon vaan siksi, mä voin tehdä teille sen 5 tunnin jakson. Okei, mikä paikka tää on? Tää on tämmönen puutarha, mikä mä tein tähän linnan sivulle. Siitä enemmän 5 tunnin jaksossa. Mä nytten työstän just 5 tunnin jaksoa. Ja mä sanon teille, se vie niin paljon aikaa tehdä 5 tunnin jakso. Te ette ymmärrä. Mä haluan selventää. On ihan eri asia julkaista joku leikkaamaton video tai striimi, mikä kestää 5 tuntia, kun tehdä editoitu 5 tunnin jakso. Siihen, että sä julkaiset leikkaamattoman, sulla menee 5 tuntia. Siihen, että sä teet leikatun, sulla menee 50 tuntia. Huomaatteko eron? Siinä on pikkuinen ero, siinä on toinen pikkuinen ero, mitä jotkut ei huomaa. Siis mä ihmettelen, että miten jotkut ei äly sitä, että on ihan eri asia julkaista 5 tunnin leikkaamaton, kuin tehdä 5 tunnin editoitu. Se on ihan eri juttu. Tai meinaa yhtään mitään muuta, kun mä vaan työstän tätä 5 tunnin jaksoa. Ja se, että mä teen joka päivä silti videoita, niin se vie älyttömästi aikaa multa. Niin se on parempi näin, että mä työstän nyt sen 5 tunnin jakson, koska mä lupasin sen teille. Ja sitten taas jatkan joka päivittäistä videoiden tekoa. Mua vähän harmittaa ottaa pari päivää pois, koska mä lupasin itselle, että mä tekisin joka päivä videoita tänä vuonna. Mä haluan mahdollisimman nopeasti saada tehtyä tän 5 tunnin jakson, että mä pääsin jatkaan survivalia, koska vitsi tää survivalin pelaaminen on niin hauskaa. Ja mä en pysty pelaamaan sitä pitkään aikaa ilman, että mä teen sen 5 tunnin jakson ensin. Toivottavasti ymmärrätte, laittakaa tykkäys, jos tajuutte. Laittakaa kommentteihin, että mitä meinaatte ostaa herkuksi, kun alatte katsomaan 5 tunnin jaksoa, koska 5 tuntia on pitkä aika. Ja mä nostan hattua niille, jotka katsoo sen yhdeltä istumalta. Varmaan tosi harva tulee katsomaan sen yhdeltä istumalta, mutta ensi perjantaina, see you then. Jos mä oon teidän lempitubettaja ja yksi ainoista, ketä te katsotte, niin mä laitan teitä varten tonne videon kuvaukseen joitain mun hyviä videoita, mitä mä suosittelen teille, niin voitte katsoa nyt tässä viikon aikana, kun mä teen sitä 5 tunnin jaksoa. Mutta joo, me nähdään sit silloin, mä alan työstää nyt sitä.